jumisko. Niin se keuli, että mä kävin yksi oppilassa jo ratsi. Niin. Miten se niitä jatkuu? Vittu, vähän meikällä hävetti saatana. Kaikki niinku nauru. Niinkö? Varmaan autokouluopettajan joku sisäinen juttu saatana. Oi vittu, mitä jätkä lähti kortti? Niin siihen se jäi. Niin, kato kärähit törkeästä rattijuopumuksesta ja liikenteen vaarantamista. Miten? Ei Toyota Carina 2 saatana urheilukentän mutkassa saatana pari kertaa ympäri saatana päätyen pari pihlajan päälle. Mitä vittua? Kävikö sulle itelle mitenkään? No taju lähti ja sitten sairaalassa vasta niinku tuli tajuihin saatana. Mulla oli ei mitään muuta kuin 5 tikkiä leukaa ja lievä aivoteräys, ei mitään muuta. Moi vittu, ja mitä oliks päissä? Oli 2,27 promille verikokeissa. No mitä vittu, oliks baarissa ja vetäisit pikku kännit ja No sitten olit auton? kato baarissa pilkkuun asti saatana ja mä kävin kotona nukkumassa 3 tuntia ja lähdin hakemaan sitten autoa. Niinkö? Niin nukahin rattiin vielä. Ei oo niin paljon tuli sakkoja. Oliko se 70 päivää ehdollista vankeutta ja oliko se 20 päiväsakkoa vielä? Ei saatan. Mutta kortin sai takaisin saman